Hidoro Brothers esittelee Voice AI:n. Mikä Voice AI oikein on? Voice AI tuo reaaliaikaisen tekoälyn puhelinverkkoon. Se on älykäs avustaja, joka vastaa asiakkaiden puheluihin vuorokauden ympäri. Hei, olen tekoälyavustaja. Kuinka voin auttaa sinua tänään? Voice AI kuuntelee asiakkaiden kysymyksiä, käsittelee ne reaaliajassa ja tarjoaa tarkkoja vastauksia. Sen voi kouluttaa vastaamaan yrityksesi tarpeisiin esimerkiksi tuotteista, palveluista, ajanvarauksesta tai ohjaamaan puhelut asiantuntijalle. Lisäksi Voice AI voidaan integroida CRM-järjestelmään. Voice AI toimii ympäri vuorokauden, vuoden jokaisena päivänä. Se on täysin räätälöitävissä yrityksesi tarpeisiin, vapauttaen asiantuntijoidesi aikaa keskittyä tärkeimpiin tehtäviin. Kaikki tapahtumat ovat seurattavissa reaaliaikaisesti verkkoportaalissa. Näet puhelut, soittopyynnöt ja ajanvaraukset yhdellä silmäyksellä, helposti ja nopeasti, juuri silloin kun tarvitset. Lisäksi keskustelut ovat ladattavissa tietokoneelle, sisältäen tiiviin yhteenvedon keskustelun sisällöstä.